kommentoimassa tätä asiaa suomalaisen rockin elävän legenda Remu Aaltonen. No kaikki kukkuu ja tsirput tsirputtaa, mutta hei, pysyläpä se kadet pökäs. Kävi se pitkä kadet pökäs, tiedät sä? Ootko stuupa terrieri vai, hä? En mä tiedä. Tiedätkö mitä? Sä? Sitten se mitä juttu. Tässä kello käännettiin, mutta kato mitä. Onko se sun kello? Onko se sun kello? Miten se sulla on? Mutta on käännetty, kato. Mä käänsin kello. Hei, anna takas se. Ei, anna.